Terve, Romppainen. Tervehdys. Mikä on meininki? Aurinko paistaa ja elämä on maistuvaista. Se on hyvä. Miltä se elämä maistuu? Mikä on semmoinen, jos voisit kuvailla jonakin ruoka-aineena? Mansikkapuuro. Joo. Siinä on manna puuron päällä, tuoreita mansikoita, maitoa reunoilla. Hyvä. No, mikäs tämä on tämä ulkomaan nimi, missä te nyt lomailette? Taimaassa olen tällä hetkellä. Mikä Thaimaassa on parasta? Kyllä ne on nämä rannat. Siis Meri vaan hipoo varpaita ja hiekka siinä ruhisee. kyllä, siis näköalat ovat upeat. Oi. Aurinko hohtaa ja